No niin, elikkä kello on 20.43. Juna olisi pitänyt saapua 8 minuuttia sitten Joensuun. En tiedä yhtään onko tullut, mutta todennäköisesti. Annina sanoi, että se on aikataulussa. Kohta pitäisi Ulla-Elina saapua paikan päälle. Käydään aamulta se viimeisen sipauksen tässä näin. Möngin tonne sängyn alle. Sitten tytöt tulee kohta tänne näin, niin säikält tänne ihan vitun pahasti. Tässä pitää tehdä 10 vuotta sitten, kun meikä oli vähän laihempi. Mut ihan jees, kyllä tästä. Otetaan vähän. Eikä Annina lopille soittaa. Mikä vittu täällä on? Hei vitu idiootti! Paskaa! Helvetti! Meikä mä katso, mikä vittu täällä on? Voi vitu! Eikö Annina paljasta? No ei vittu paljastanut nyt, jumala. Oi saatana. Miten mä laitan kiinni?